Nyt on vähän niin kuin kesäloma. Mutta kyllä kesälläkin pitää kirjoittaa vitsejä, ettei se ei unohdu sitä ihan niin kuin kokonaan. Tein muun muassa tällaista vitsiä rupesin tässä. Niin. Joo. Oho. Tämmöstä vitsiä oli kirjoittanut, kun oltiin menossa autolla ja niin kuin pysähtyy se majatalo. Mä tajusin, että sitä voi ruveta tuossa kertomaan juttua tuossa tempurisängyssä, kun sitähän nukahtaa heti siihen. Piti siirtyä tähän parvekkeelle. Tästä nyt on 3 metriä matkaa lähimpään tempurisänkyyn, niin tässä ei pitäisi alkaa ainakaan nukuttamaan. Eli. Uusi yritys. Nyt ei pitäisi olla tempurisänkyä eikä mitä siihen liittyvää tässä lähellä. Tempuri unimaski, ihan turha yritetä. No niin, nyt ei pitäisi olla tempurin tuotteita lähimaillakaan. Tämmönen vitsi sulla. Hei! NASA! Nehän on keksinyt tän tempurin. Sama paso kella nukkumaan sitten saman tien. Nyt löytyy paikka, missä on aika viileitä ja täällä ei näy tempurin tuotteita missään. Nyt pysyy hereillä. Vieläkö muistaa sen vitsin, mitä minä tässä meinasin? Niin se oli just joo, kun hän mietitään, että miten saisi unta. Niin poliiseen on sellainen hyvä keino, mikä kulma rauhoittaa. Niin se, että käyttää piikkimattoa ennen kuin menee nukkumaan. Смешли. Ой, гад! И все нравится?